Tänään on joulukuun ensimmäinen päivä 2016, että täytyy vähän talvista videota kuvata näin joulukuun ensimmäinen päivä. Tämmästä se on maisema. Maisema on niin kuin joulukuun ensimmäinen päivä. Talvi on siis alkanut jo tänään, virallinen talvi. Tämmästä, että eipä tässä oikein sen kummempaa ole. Mä kuvasin tänään noin tervehdysvideot tonne nettiin, YouTubeen, Flickreriin ja Facebookiin sun muita. Täytyy vähän tervehtiä seuraajia, jotka on YouTubessa. Joulu on tulossa. Tämmönen kiva joulutervehdyskin täytyy. Tällaista se on. Vähän rapisee alla. Hyvin vähän lunta vielä, mutta pakkasta on luvattu nyt, että luvattu enemmän, että viikonloppuna voi olla jotain 10-15 astetta pakkasta, että saa nähdä miten käy, että tällaista on sää täällä Nurmijärvellä, joulukuun ensimmäinen päivä 2016. Tällaista. Joo. Ei pääse polkupyöräilemään nytte. Ei pääse polkupyöräilemään, kun on vähän tämmönen luminen sää. Kun en viitti hankkia nastarenkaita, ettei tuu kaaduttua polkupyörää. Tällaista. Harmi, kun on mennyt tämän syksyn polkupyörä niin piluille, että on satanut vettä ja sitten on ollut jäätä ja pikkusen ollut lämmön nousua, että ei senkään takia uskaltanut lähteä. Että kunto rapistuu todella pahasti, että tänä aikana, että joo, että kunto on rapistunut niin pahasti, mutta keväällä sitten taas voi alkaa maaliskuussa varmaan taas polkupyöräilemään. Se on niin kuin muutenkin niin kurjaa, kun on kylmää ja pimeätä, niin näin talvella polkupyöräily. Että sellaista. Eipä tässä oikein muuta. Että vähän kuvattiin nyt lisäksi, kun niitä kuvattiin joulutervehdyksi, niin vähän lisää tätä kuvaa, että videokuvaa. Että talvi on niin kurja aikaa, kun on kylmää ja pimeitä, että epätä sen kummempaa. Heippa sitten taas tällä kertaa. Heippa!